Olen Suomelan Saari, yksi taidevaltakunta Biennaalin taiteilijoista. Teokseni Toivomuskaivo perustuu tekoälyn avulla tehtyihin lyhyisiin animaatioihin vaihtoehtoisista tulevaisuuden näkymistä eri ilmiöihin. Niinpä mä päätinkin antaa tekoälyn kertoa myös oman ilmiöennusteeni siitä, millainen maailma on tulevaisuudessa. Tekoäly jakoi mulle muutokset viiteen isompaan ilmiöön ja trendiin, ja nämä alueet olivat teknologinen kehitys, ympäristö ja kestävä kehitys, yhteiskunnalliset muutokset, poliittiset ja geopoliittiset tekijät sekä kulttuuriset ja eettiset kysymykset. Ja kunkin alueen ala oli 3 alateemaa listattuna, jotka avaan nyt sitten kohta kohdalta seuraavaksi. Eli ensimmäisenä meillä oli teknologinen kehitys, ja siellä oli keinoäly ja automaatio. Eli keinoäly kehittyy jatkuvasti ja tulee vaikuttamaan lähes kaikkiin elämänalueisiin. Automaatio voi korvata monia nykyisiä työtehtäviä, mikä muuttaa työmarkkinoita ja taloudellisia rakenteita. Sitten on bioteknologia ja terveydenhuolto, jossa geenimuokkaus, personoitu lääketiede ja muut bioteknologiset innovaatiot voivat pidentää elinikää ja parantaa elämänlaatua. Ja kolmantena lohkoketjut ja kryptovaluutat. Se lohkoketjuteknologia voi mahdollistaa monia aloja, kuten rahoitusta, toimitusketjuja ja hallintoa. Ja kryptovaluuttien käyttö voi yleistyä ja muuttaa rahajärjestelmää. Sitten seuraavaksi meillä on ympäristö ja kestävä kehitys, jossa ilmastonmuutos ja sen vaikutukset tulevat lisääntymään, mikä pakottaa yhteiskunnat sopeutumaan uusiin olosuhteisiin. Ja tämä vaikuttaa muun muassa maatalouteen, asumiseen ja infrastruktuuriin. Uusiutuvat energialähteet, eli siirtyminen fossiilisista polttoaineista uusiutuviin energialähteisiin, kuten aurinko- ja tuulivoimaan, on keskeinen osa ilmastonmuutoksen torjuntaa. Sitten on vielä kolmantena luonnon monimuotoisuus, eli sen säilyttäminen on tärkeä ekosysteemin toiminnan ja ihmisten hyvinvoinnin kannalta. Ympäristösuojelutoimenpiteet ja kestävät käytännöt tulevat korostumaan tulevaisuudessa. 3. iso teema on yhteiskunnalliset muutokset, jossa väestönkasvu ja urbanisaatio on tärkeää. Siellä maailmassa väestö kasvaa edelleen, mutta kasvun tahti toki hidastuu. Kaupungistuminen jatkuu ja yhä suurempi osa väestöstä asuu kaupungeissa. Globaalit ja taloudelliset muutokset tarkoittaa sitä, että talouden globaalisoituminen jatkuu, mutta siihen liittyy myös jännitteitä, kuten kauppasotia ja protektionismia. Taloudellinen epätasa-arvo ja sen vaikutukset yhteiskuntaan ovat keskeisiä haasteita. Ja 3. kohtana on sitten sosiaalinen media ja tiedonvälitys. Sosiaalisen median ja digitaalisten alustojen rooli tiedonvälittäjänä ja yhteiskunnallisessa keskustelussa kasvaa koko ajan. Tämä vaikuttaa siihen, miten ihmiset muodostavat mielipiteitään ja osallistuvat yhteiskuntaan. Sitten 4. kohtana on poliittiset ja geopoliittiset tekijät, jossa moninapainen maailma tarkoittaa Yhdysvaltoja, Kiinaa ja muita suurvaltoja, niiden välinen kilpailu muokkaa kansainvälistä politiikkaa, ja tämä aiheuttaa geopoliittisia jännitteitä. Ilmastopolitiikka on tärkeää, jossa kansainväliset sopimukset ja kansalliset toimenpiteet ilmastonmuutoksen torjumiseksi ovat keskeisiä tulevaisuuden haasteita. Ja 3. kohtana meillä on sitten inhimillinen turvallisuus, eli konfliktit, pakolaisuus ja ihmisoikeuskysymykset ovat keskeisiä tekijöitä, jotka vaikuttavat globaalin turvallisuuden ja inhimillisen kehityksen näkymiin. 5. ja viimeisenä isona teemana on kulttuuriset ja eettiset kysymykset, jossa on ensimmäisenä osa-alueena identiteetti ja monimuotoisuus. Sillä kulttuurinen monimuotoisuus ja identiteettipolitiikka ovat yhä tärkeämpiä teemoja, ja tämä vaikuttaa yhteiskuntien sosiaaliseen koheisioon ja yksilöiden kokemaan kuulumisen. 2. meillä on eettiset kysymykset teknologiassa, eli keinoälyn, bioteknologian ja muiden uusien teknologioiden eettiset kysymykset korostuvat. Miten varmistetaan, että teknologia käytetään ihmisten ja ympäristön hyväksi? Viimeisenä kohtana on koulutus ja osaaminen, eli koulutuksen ja jatkuvan oppimisen merkitys korostuu nopeasti muuttuvassa maailmassa. Tulevaisuuden työmarkkinoilla menestyminen edellyttää uudenlaisia taitoja ja valmiuksia. Eli tässä nämä ilmiöt ja tekijät, jotka muokkaavat yhdessä maailmaa tulevaisuudessa tekoälyn sanoittamana. Toivottavasti se antoi hieman ajattelun aihetta, ja totta kai toivon, että nähdään myöskin näyttelyssä.